Mä tulin vähän niin kuin IT-nörttinä aikana taloon ja pääsin kaiken näköistä apuohjelmaa konttorilla. Ja sitten meillä oli silloinen automaatiopäällikkö tai osastopäällikkö Kai Salo, niin se kyseli kerran, että tuommoinen ohjelma tuntuu syntyvän, niin kiinnostaisiko tämmöinen logiikkaohjelmointi, vähän erilainen ohjelmointi. Sitten kävin Siemensin S5-systeemikurssin, nelinpäiväisen kurssin aikana ja rupesin sitten opettelemaan sitä logiikkaohjelmointia ja siitä sitten lähti. Ensimmäinen keikka oli Varkauteen Suomen aikana ja sitten on reviiri vähän laajentunut. Kyllä se vähän tämän homman suola on, että pääsee sitten näkemään paikkoja ja näkee sitten se suunnittelutyön tulos sitten ihan varsinaisesti, kun saadaan niitä laitteet liikkeelle ja niin toimimaan.